Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan Civil Pointin webinaaria Triple Site Visionista. Ja tänään käydään tosiaan Site Visionia hieman läpi. Olen Eero Lyytikäinen, Civil Pointilla työskentelen avainasiakaspäällikkönä ja olen hyvin vahvasti ollut mukana tuomassa Triple Site Visionia Suomen markkinoille sekä kaupallisessa että sitten teknisessä mielessä. Ja meillä on pari laitetta nyt Suomessa käytössä meidän asiakkailla ja heidän käyttöönotossa on olen ollut kiinteästi mukana, joten sieltä on kertynyt jo kokemuksia, mitä tässä tänään pystyn teille sitten jakamaan. Webinaarin sisältöä, niin katsotaan tosiaan, mikä toi Site Visioni on lyhyesti, eli tämä on meillä jo toinen webinaari Triple Site Visionista, mutta mukana on varmasti henkilöitä, jotka eivät vielä tarkalleen tiedä, mikä Triple Site Visioni on, niin katsotaan alkuun perusjuttua ja sitten miten Triple Site Visioni voidaan hyödyntää ja sitten annan vähän vinkkejä, että millaiseen käyttöön me näemme, että Triple Site Visioni sopii parhaiten, mutta asiakkaathan sitten aina ne parhaimmat käyttötavat sitten loppujen lopuksi löytää meille toivottavasti jakaa ideat. Ja sitten vielä katsotaan vähän, että mitä se Triple Site Visioni vaatii aineistoilta, joita me halutaan laitteella tarkastella. Ja ihan alkuun, niin jotta päästään kiinni siitä, mitä se Site Visioni tekee, niin lyhyt video. Eli näitä meidän tietomalliaineistoja voidaan senttitarkasti visualisoida maastoon. Eli tässä esimerkiksi kadun pintamalleja, putkia, valasinpylväitä voidaan ottaa poikkileikkausta, nähdään rakenteita tuolta kadun alta. Eli tämä on se ydinjuttu, mistä tässä on kyse. Eli suunnitelmien tai olemassa olevien esimerkiksi verkostojen niin näyttäminen senttitarkasti tuolla meillä ulkona maastossa. Ja tosiaan niin lisätyn todellisuuden ratkaisu on kyseessä, eli tarkoittaa sitä, että hyödynnetään puhelimen kameraa, jonka kautta saadaan sitten kuva siitä olemassa olevasta ympäristöstä, jossa laitetta käytetään, mutta samalla sitten samaan näkymään saadaan näkymään meidän malliaineistoja, eli tässä esimerkiksi putkia, kaivoja on tuonne pihamaalle sitten visualisoitu. Ja kyseessä on tosiaan senttitarkka laite, eli meillä on siellä RTK-tasoinen antenni ja sitten hyödynnetään TrimNetin eli Geotrimmin tarjoamaa korjauspalvelua, joka on maan kattava ja matkapuhelinverkon kautta saadaan sitten se meille se senttitarkka korjaus sitten tulemaan laitteelle. Ihan hyviä kokemuksia on myös rakennetussa ympäristössä laitteen käytöstä, eli nyt tuolla Turun kauppatorihankkeella on ollut laite muutaman viikon käytössä, niin oikein hyvin on siellä torityömaallakin laite toiminut. Toki jos mennään hyvin lähelle rakennuksia ja ollaan vielä rakennuksen pohjoispuolella, niin sitten meillä varmasti tulee haasteita, eli sieltä tulee ne satelliittipaikannuksen rajoitteet vastaan, eli meillä ne satelliitit suurin osa lentelee tuolla Euroopan päällä, eli meiltä täältä Pohjolasta katsottuna, niin tuolla etelän taivaalla kohtuu matalallakin tuolla horisontissa, niin silloin niitä haasteita voi tietyissä paikoissa tulla. Ja jotta Triple Site Visionia voidaan käyttää, niin tosiaan tarvitaan
niitä tietomalliaineistoja meille tonne laitteelle. Ja tiedonsiirto tapahtuu tuon Trimble Connect-pilvipalvelun kautta. Eli Trimble SiteVisionin laitteen kun hankkii, niin samalla tulee käyttöoikeus tuonne Trimble Connect-pilvipalveluun. Ja käytännössä toimistolla voidaan sitten latailla eri aineistoja tuonne Trimble Connectiin, jolloin ne on sitten ladattavissa tuonne meidän SiteVisionin laitteelle. Ja erityyppisiä formaatteja voidaan hyödyntää, eli voidaan IFC:tä esimerkiksi silta tai rakennemalleja niin näyttää laitteella. Sen lisäksi tietysti LandXML kautta inframodeli on hyödynnettävissä ja samoin DVG-tiedostot ihan ja SketchUp-formaatti. Ja voidaan laitteella jopa PDF-ääkin näyttää, eli voidaan viedä vaikka nyt olemassa oleva rakennuksen pihamaan pintamalli tai tontin pintamalli laitteelle ja sen lisäksi sitten PDF projisoida siihen pintamalliin kiinni. Eli periaatteessa paperisuunnitelmienkin katselulaitteella onnistuu tuolla maastossa, mutta ehdoton hyöty on noissa oikeissa tietomalliformaateissa, mutta tuollainen PDF-työskentelykin myös onnistuu. No minkälaisia käyttökohteita sitten nähdään laitteelle? Niitä varmasti on paljon enemmänkin kuin mitä tähän nyt on listattu, mutta nämä on mitä Civil Pointilla on tunnistettu erityisesti tuonne niin kuin suunnittelupuolelle sekä sitten vaikka valvontapuolelle. Eli tietysti suunnittelupuolella niin tämmöinen suunnitelmien visualisointi sidosryhmille, miksei myös tietysti sitten urakoitsijan toimesta urakan aikana. Eli pystytään näppärästi laitteella näyttämään esimerkiksi, että tähän nytten teidän asukkaan tontin reunaan meluaita tulee tällä tavalla ja valitettavasti tuosta nytten tuo yksi kuusi joudutaan sitten kaatamaan, mutta noin kaksi tuossa vieressä säilyy. Eli pystytään hyvin selkeätä kuvaa näyttämään sitten sidosryhmille. Eli tyypillisesti ja hyödynnetään paperikuvia ja poikkileikkauksia ja sen tyyppistä, niin ei niistä välttämättä sitten tavallinen tallaaja kovin paljon hahmota, eli tällä lisätään sitä ymmärrystä. No sitten ilman muuta suunnitelmien katselu työmaalla, eli nythän työmailla on se tilanne, että mallipohjaisessa työskentelyssä se kaivinkoneen kuljettaja on tällä hetkellä etuoikeutettu tai työkoneen kuljettaja. Heillä on laitteet siellä hytissä, jolla pystyy niitä malleja katselemaan ja uusimmilla koneohjausjärjestelmä pystyy 3D:ssäkin malleja pyörittelemään. Ja hyvin usein kuulee sitä, että työjohtaja esimerkiksi hyppää sitten sinne kaivinkoneen hyttiin ja menee katselemaan sieltä koneohjauslaitteelta niitä malleja, jotta pääsee sen kaivinkoneen kuljettajan kanssa samalle kartalle. Niin tässä on ehdottomasti työjohdolle hyvä työkalu, eli voidaan niitä malleja katsella omaan sijaintiin kiinnitettynä siinä oikeassa ympäristössä. Ja tietysti vaikka sitten opastaa sitten työjohdon toimesta, niin vaikka kaivinkoneen kuljettajia ja muita työskentelijöitä, joita siellä työmaalla on. Ja vaikka käydä sitten valvojan kanssa keskustelua siellä työmaalla, että nyt toi luiska on suunniteltu noin, mutta voitaisiko se tehdäkin sitten toisella tavalla, niin siitä tulisi parempi. No sitten ilman muuta, mikä tulee tulevaisuudessa varmasti lisääntymään, on olemassa olevien verkostojen näyttäminen. Eli toki meillä nytkin on jo sijaintitietoa siitä, mitä nykyistä rakennetta tuolla maan alla on, mutta se varmasti tässä lähivuosina lisääntyy, kun sitä ruvetaan tarkemmin ottaa rakentamisen yhteydessä kiinni ja on jo ruvettu ottaa aikaisemmin, niin silloin voidaan näyttää, että tuolla meillä nyt putket menee tuolla kohtaa
maan alla. Ja laitteella voidaan myös tehdä mittausta. Ei tietysti ole täysperinen mittalaite, mutta esimerkiksi vaikka se työjohtaja siellä työmaalla voi mittauksia tehdä, eli voidaan hyödyntää tietysti satelliittipaikannusmittausta. Tuohon on saatavissa myös mittatikku kiinni laitteeseen. Eli periaatteessa voidaan ihan tämmöisiä perinteisiä tarkepisteitä ottaa kiinni verrattuna pintamalliin. Eli ollaanko se suunnitellun pinnan ylä- vai alapuolella, pitääkö leikata tai täyttää, niin semmoinen onnistuu. Eli se GNSS-mittaus on yksi. Sitten me voidaan hyödyntää laaseretäisyysmittaria, joka löytyy tuosta laitteesta. Eli laitteen sijainnin ja sen laaserin yhteistyössä niin se osaa sitten antaa sen pisteen koordinaatit ja korkeudet, mihin se laaseri pysähtyy. Ja sitten tietysti noista tietomalleista voidaan mitata, eli tässä kuvassa näkyy Turun kauppatoria ja siellä paviljonkia, niin periaatteessa voitaisiin mitata tuolta noiden pilareiden niin välineetäisyys tai paviljongin suunniteltua korkeutta tai muuta, niin tuolta mallista voidaan tehdä myös niitä mittauksia, eli sieltä suunnitelmista. Ja sitten tietysti se rakennettujen kohteiden ihan visuaalinen vertailu niihin suunnitelmiin, eli tosiaan laite on senttitarkka, niin voi sillä vaikka katsoa, että onko ne meluaidan perustukset nyt sitten oikeassa paikassa. Ja tosiaan muitakin käyttötapoja on, että sähköverkon puolelta löytyy käyttöä laitteelle ja muutenkin sieltä sitten verkko-omaisuuden hallinnasta esimerkkinä. No sitten tuosta tietomalliaineistojen hyödyntämisestä, niin siinä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, miten niitä tuonne laitteelle lähdetään lisäilemään aineistoja. Eli Trimble Business Center on Trimblen mittauspuolen ohjelmisto ja maanrakentamisen ohjelmisto, josta löytyy tämmöinen Trimble Site Vision AR Export. Eli me voidaan tuonne Trimble Business Centeriin tuoda esimerkiksi niitä pintamalleja, eli vaikkapa asemakaava-alueen kaikki yläpinnat, eri vaikka jos ne on kaduittain suunnittelija tuottanut, niin voidaan kaikki eri tiedostot importoida tuonne Trimble Business Centeriin ja sieltä sitten kirjoittaa kaikki tämmöisellä Trimble Site Vision AR-exportilla, viedään se Trimble Connectiin tänne pilvipalveluun, jolloin meillä siellä pilvipalvelussa on, kun me tämä AR-exportti otetaan, niin sieltä tulee Trimble-formaattia, mitä toi laite hyödyntää, eli ei ole Trimble BIM, vaan Trimmed BIM-formaattia, eli hyvin tehokasta pakattua formaattia, jossa kuitenkin ominaisuustiedot säilyy, niin tehokasta käyttää tuolla laitteella. Eli Trimble Business Center tuottaa suoraan Trimbimiä. Sen lisäksi sieltä tulee sitten koordinaatista tiedosto, eli tämän perusteella laite sitten tietää, että mikä on koordinaatisto, esimerkiksi GK27 tai joku muu GK-kaista tai sitten TM35, mitä me nyt Suomessa sitten käytetään. Ja sitten tulee vielä projektitiedosto sieltä mukana. Eli tämä on se yksi polku, eli tuon Trimble Business Centerin kautta. Sitten meillä on toinen vaihtoehto, mikä on tuolla havaittu jo ihan hyväksi. Eli me voidaan suunnitteluohjelmistoista, Tekla Civilistä löytyy jo suoraan Trimbim-uloskirjoitus NovaPointiin. Se tuli nyt uusimmassa versiossa ja siitähän se Suomi-versio elokuussa julkistetaan, niin silloin pystyy NovaPointista Tekla Civilistä tuottamaan suoraan Trimbim-formaattia. Eli esimerkiksi Tekla Civilissä se toimii niin, että mitä kaikkea me on 3D-näkymään näytetty. Onko siellä pintaa, putkia, siltoja näytetty siihen 3D-näkymään, niin me saadaan yhteen,
yhteen tiedostoon kaikki ja tiedosto sitten Triple Connectiin. Eli silloin tässä esimerkiksi on silta S6, silta S13 ja sitten ylin yhdistelmäpinta niin samassa Trimpin tiedostossa. Silloin tarvitaan vaan koordinaatisto tiedosto saman niminen tälle tiedostolle, jota halutaan laitteella katsella, niin onnistuu. Tai sitten esimerkkinä inframodeli, niin voidaan vaikka kaikki hankkeen pintamallit kirjoittaa yhteen inframodelitiedostoon, ja sitten taas tarvitaan se koordinaatisto tiedosto saman niminen kuin tämä meidän malliformaatti. Silloin ne on tuolla laitteella katseltavissa. Eli hieman aavistuksen jumppaa tietysti vaatii tuo aineiston valmistelu, mutta ei mikään niin kuin iso homma sitten loppujen lopuksi ole. Tosiaan noita hyviä vaihtoehtoja aineiston tuottamiselle kyllä löytyy. No sitten seuraavaksi niin voitaisiin katsoa, että mitä Triple Site Visioniin on lähitulevaisuudessa tulossa, eli Triple Site Vision 2.0 pitäisi tulla lähipäivinä tai lähitulevaisuudessa, niin tässä on vähän ominaisuuksia, joita sieltä nyt sitten uudessa versiossa tulee. Eli ensimmäinen on tämmöinen, että voidaan tehdä tämmöistä kevyttä suunnittelua tuolla maastossa laitteen avulla. Eli tässä esimerkiksi niin luodaan nyt tyhjä malli laitteella tuonne Triple Connectiin ja sitten asemoidaan malli ja voidaan sitten lähteä tekemään mittauksia tai muita. Eli niitä mittauksia voidaan vaikka tyhjään projektiin lähteä suoraan sieltä työmaalta keräilemään, vaikka meillä ei olisi mitään malliaineistoja käytössä. No sitten seuraava ominaisuus, niin voidaan tuolla maastossa niin sijoittaa pisteitä maastoon ja sitten antaa niille SketchUpin kautta eri symboleja, eli tuossa on vaikkapa vesiposti, tai sitten voidaan puu asemoida tuolla maastossa paikalleen. Eli ajatusmaailma se, että voitaisiin vaikka tämmöistä kevyttä puistosuunnittelua tehdä siellä maastossa laitteen avulla, eli katsella maastossa reaaliaikaisesti, että nyt vaikka tähän kohtaan, jos laitetaan puu, niin miltä se näyttää ja miten se vaikuttaa siihen ympäristöön. Mutta tosiaan näitä SketchUp-symboleja voi sitten olla kaiken tyyppisiä, eli voi olla vaikka nosturi, eli jos meillä on vaikka joku ahdas työmaapaikka, missä pitäisi sitten nostoja suunnitella, niin silloin voidaan vaikka nosturi SketchUp-symboli sitten sijoitella sinne paikalleen oikeassa mittakaavassa ja tarkastella, miltä se näyttää, suunnitella sitä nostoa. No sitten mittaustyökaluja, eli niitä käytiinkin tuossa jo läpi, eli siellä on se laseretäisyysmittari ja voidaan tasoa mitata pintamallia vastaan ja sitten voidaan luiskien kaltevuuksia myöskin mitata. Ja tavallaan kaikissa mittauksissa on hyödynnettävissä se meidän satelliittipaikannus ja sitten AR, eli voidaan siltä mallista tehdä niitä mittauksia ja sitten EDM, eli se meidän laseretäisyysmittari. No, uudessa versiossa on tulossa sitten pinta-alan mittaus. Eli tässä nyt esimerkiksi laserin avulla niin mitataan tuolta tuon ikkunan pinta-alaa, eli ensin saadaan tuo alareunan pituus ja sitten tuolta vielä yksi piste kiinni, niin saadaan pinta-ala. Ja se voidaan sitten taas tallentaa meille tietotalteen, se menee CSV-tiedostoon. No sitten on tosiaan tämä kevyt
pintamallin suunnittelu tuolla maastossa. Eli tietystä korkeudesta lähdetään liikkeelle ja sitten voidaan kaltevuuksia ja korkeuksia sinne meille antaa. Tuossa hyödynnettiin taas sitten laseretäisyysmittaria, jolla noita pisteitä otettiin kiinni ja sitten tosiaan niitä kaltevuuksia voi lähteä mallintaan ja reaaliaikaisesti nähdään siellä maastossa, että mitä meillä kaltevuuksien muutokset niin vaikuttaa. Sitten tulee tämmöinen myös mielenkiintoinen ominaisuus, eli tämmöinen poikkileikkauksen mallintaminen ensin ja sitten sen sijoittaminen maastoon, eli esimerkiksi joku putkikaivanto, niin voidaan mallintaa, eli tulee ensin apuvälineeksi tuommoinen grid-taulukko, jonka jälkeen sitten lähdetään poikkileikkausta sovittamaan tuonne meille maastoon. Eli tämän tyyppisiä mielenkiintoisia ominaisuuksia on tulossa sitten lisää, eli hyvin, hyvin laite myös tässä kehittyy ja löytyy uusia käyttömenetelmiä. Sitten tämmöinen kysymys teille sinne, eli jaan täältä tämmöisen kyselyn ja siinä on kolme vastausvaihtoehtoa, niin toivoisin teitä nyt vastaavan, että kuinka mielenkiintoinen työkalu toi Trimble Site Visioni on ja onko se sen tyyppinen, että pakko saada laite käyttöön vai olisiko siitä hyötyä, mutta pitäisi tietysti saada tarkemmin, vai onko kyseessä ihan täysin turha laite. Hetken aikaa annan teille vielä mahdollisuuden äänestellä, niin antaa mielipiteen. Nyt vaikuttaa kovasti siltä, että varmasti laitteesta hyötyä, mutta halutaan tutustua tarkemmin. Ja on siellä pari henkilöä, joiden olisi pakko saada jo laite käyttöön. No, sehän kyllä järjestyy. Hyvä. Eli tosiaan yhtään kukaan ei kokenut, että kyseessä olisi täysin turha laite, niin se on erittäin positiivista. Ja suurin osa on vielä vähän varovainen ja lisätietoa kaivataan. Kiitoksia kaikille äänestäjille. Eli mitenkä sitten laitteen saisi käyttöön, niin toki laitteen voi hankkia omaksi, siihen on tietty malli ja kaikki rahoitusvaihtoehdot ja vuokrausvaihtoehdot on käytössä, ja siihen vuokraukseen liittyen niin meillä on nytten tämmöinen tutustumiskampanja käynnistetty viime viikolla, eli 1-3 kuukaudeksi voi laitteen ottaa testikäyttöön, ja kuukausihinta on 590, ja tämä kampanja on nyt tuonne syyskuun loppuun asti voimassa, eli siihen asti on aikaa reagoida. Ja laitteita on rajoitetusti saatavilla näitä tutustumiskampanjaan liittyviä laitteita, eli kannattaa olla nopea, jos kesäksi haluaa laitteen koekäyttöön. Ja tuossa on oikealla allekirjoittaneen yhteystiedot, niin saa olla yhteydessä, jos laitteeseen haluaa tarkemmin tutustua, joko sitten tämän kampanjan kautta laitevuokralle, tai sitten toki voidaan järjestää vielä tarkempia esittelyitä. Hyvä. Katsotaan, onko meillä kysymyksiä. Kukaan esittänyt, eli siellä on chatti mahdollisuus ja
sitten kysymykset ja vastaukset osio myöskin siellä valintapaneelissa käytettävissä. Ennakkoon oli tullut kysymys, että kuinka hyvin SiteVisionia pystyisi tämmöisiä rakennusmassojen visualisoinnissa käyttämään kaupunkiympäristössä, niin kyllä varmasti toimii. Tietysti mitään hyvin yksityiskohtaisia IFC-malleja sinne ei välttämättä kannata lähteä viemään, mutta semmoista simppeliä mallia, jossa ei nyt sitten vaikka joka ikkunan karmia ja kahvaa ja muuta on mallinnettu, mutta semmoista yksinkertaistettua, niin varmasti toimii. Toki toi laite on vähän semmoinen, että kun laitteella katsotaan kaukaisuuteen, jos meillä vaikka pintamallia katsotaan kaukaisuuteen, niin näyttää, että se nousee niin kuin korkeuksiin siellä kaukaisuudessa se meidän pintamalli, eli siinä tavallaan silmä antaa vähän semmoista virheellistä informaatiota, kun katsotaan hyvin pitkälle. Eli se sitten pitäisi katsoa, että jos meillä on siellä kaukaisuudessa vaikka yli 500 metrin päässä, niin joku rakennus tai muuta, niin miten se sitten asettuu. Kysymyksiä ei meillä tainnut tulla, niin katsotaan vielä toi chatti. Ei ole tullut, eli kiitoksia kovasti kaikille mielenkiinnosta SiteVisionia kohtaan ja oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille. Kiitoksia.